Heippa hei. Otin äsken videon. Sieltä tuli vahingossa 22 minuuttia pitkä. Niin, mä yritän nyt ottaa vähän lyhyemmän. Mä en edes muista mitä kaikkea mä selitin siinä. Mä vain silleen yhtäkkiä vaan miettiin, että hei, mä olen selittänyt tässä aika kauan. Sitten mä pistin sen pois ja katsoin, että oho, se oli 22 minuuttia pitkä. Niin en mietä ja sitä laittaa mihinkään. Joo. No tähän mä selitin. No sitä, että kello on... No nyt se on 5 aamulla, silloin se oli 4:30 aamulla, nyt se on varmaan 5. Ja me... onpa rankka. Puhuminen on kauhean rankkaa siis. Niin me nukuin joskus illalla ennen 8, pistin nukkumaan ja heräsin 12 aikoihin. Ja sitten mä olen miettinyt, mä heräsin, enkä saanut enää unta, niin mä mietin, että pitäisikö minun valvoa vähän aikaa ja pistää sitten uudestaan nukkumaan, vai pitäisikö minun valvoa niin seuraavan iltaan asti. Mutta nyt kello on jo 5. Mulla on lääkäri päivällä. Mulla on tässä se 1 aikoihin. Niin, on lääkäri päivällä. Ja no, ehkä... On tosi kurjaa mennä sinnekin, jos on kauhean väsynyt, koska mitä sille lääkärille oikein osaa selittää. Ei mitään. Niin. Niin. No, mä olin hoitajalle aika eilen. Niin menin siellä ihan mulla väsyytti ja sitten mä olin myös ihan semmonen angstinen siellä. Ja Reisa oli valvottanut minua viime yönä ja oli tosi kurja olo muutenkin ja sitten halusin kuitenkin piristää itseäni, niin meikkasin tosi värikkäästi ja pistin värikkäät vaatteet ja sitten kuitenkin vain istuin siellä hoitajalla silleen. En tiedä. En halunnut vastata sen tyhmiin kysymyksiin ja ärsytti ihan vitusti kaikki mitä se sanoi. Se hoitaja ärsyttää minua aika useasti. Se on semmonen... Se kyselee ärsyttäviä kysymyksiä ja... Vaikka minä tiedän, että ei se voi muistaa kaikkea mitä me on kertonut sillä aikaisemmin. Sillä on muitakin asiakkaita. Ei se voi muistaa kaikkea. Niin minua ärsyttää, kun se kysyy samoja juttuja uudestaan ja uudestaan. Se on tosi ärsyttävää. Kirjoittais ylös, saatana. Niin. Ja sitten... Sillä on semmonen vähän ärsyttävää puhetyylikin. Niin se vähän ärsyttää minua. Mutta se lääkäri on tosi kiva. Kävin sillä viime viikolla ja se oli semmonen nuori nainen, joka oli tosi fiksu ja kiva. Niin kun menen sille taas tänään, niin se on kiva. Mutta olisi ihan hauska, jos se ei olisi kauhean väsy ja angsti, että pystyisi kertomaankin sille jotakin. Mutta toisaalta olisi just hyvä, että ei olisi liian piirteäkään. Reesatön niin kameraa. Niin, ettei olisi liian pirtääkään, koska viimeksi kun mä olin siellä viime viikolla, niin mulla oli semmonen tosi vauhikas päivä. Niin eihän se mitenkään voi tietää se lääkäri, että millainen me ollaan normaalisti, jos mulla on semmonen vauhikas hetki just sillä hetkellä, kun me on siellä. Ei se voi tietää, että me mökötän koko ajan. Että me vain mökötän ja että en juttele kellekään. Äiti on aina ollut semmonen ihminen, jolla mä oon pystynyt juttelemaan, joka on aina soitellut mulle ja jolla mä olen voinut soitella. Ja jolla mä oon voinut kertoa kaikkia juttuja. Ja sillä ei ole ollut suurta kynnystä soittaa. Mutta nyt äitillä on paljon omiakin ongelmia ja terveysongelmia ja kaikkea, niin se ei enää jaksa. Minä enää halua vaivata sitä minun ongelmilla. Minä en jaksa kuunnella sen ongelmia ja se ei jaksa kuunnella minun ongelmia, niin ei me sitten olla juteltu ollenkaan. Niin, en ole jutellut kenenkään kanssa. Istun vain yksin kotona ja mökötän. Juttelen Riisun kanssa. Riisu höpsyttää.
tykkää höpsyttää tähän aikaan aamulla aina. Se on tosi ärsyttävää, jos mä yritän nukkua. Se alkaa 5-6 aikaan höpsyttää. Mutta ei se joka yö. Se tykkää, jos minä valvon. Jos minä valvon, niin sitten Riesun mielestä on hauska höpsyttää. Ja minun oli tarkoitus lähteä jo nytten torstai-iltana tänään Rovaniemelle, mutta oli kalliita junia, niin lähden sitten huomenna aamulla. Niin, mulla on Riisalle uusi laukku. Tämmönen, johon pistetään kisu. Sitä voi kantaa olalla. Se on hieno. Riisan vanha laukku oli semmonen tosi hirveä, tosi painava ja iso ja neliskulmanen ja epämukava. Ihan kamala. Mutta oli tosi perseestä kanniskella. Niin, nyt on hyvä uusi laukku, niin on mukavampi kuin leikittaa Riesua. Ja lauantaina on minun synttärit. Minun veli on ostanut mulle lahjan. Se oli tilaamassa yhdestä paikasta itselle juttuja, niin sitten se käski minun katsoa sieltä jotakin, jonka mie haluaisin, niin sitten se tilasi sitten mullekin sieltä yhden jutun. Näytän sitä sitten, kun saan sen. Se on hieno. Ja ajattelin, että voisin leipoa vaikka kuppikakkuja tai jotakin. Ei mulla nykyään ole ollenkaan ikäkriisi, kun mulla on synttärit. On vain semmonen, okei. Muutama vuosi sitten tuli aina ikäkriisi. Varsinkin silloin, kun täytin 18. Mulla ei ole koskaan ollut kovin hauskat synttärit. Mutta vuosi sitten oli ihan jees. No, mulla on pentuna joskus ihan pikkusena ollut jotakin juhlia, mutta silloin mulla oli vielä kavereita. Ei oo enää. Ja voisin näyttää minun maalausta. Mä oon hyvin keskeneräinen. Mä oon vain maalannut sen tämmöiselle paksulle, isolle paperille. Siinä on auringon nousu. Ja olen tehnyt siihen vasta 2 kerrosta. Siihen tulee vielä juttuja. Teen siihen, siinä on tommonen yötaivas ylhäällä. Siihen tulee kaikenlaisia juttuja. Olen maalannut sen sormin, koska tosiaan minun isot pensselit on kaikki koulussa. Ja en ole käynyt siellä, niin en ole hakenut niitä. Ja sormin on kiva maalata muutenkin, vaikka niin. Koulussa on opetettu, että akryylimaalit on oikeasti tosi myrkyllisiä. Sitä vain helposti kuvittelee, että ne ei ole myrkyllisiä, koska ne ei haise niin pahalta kuin öljymaalit, mutta jos käyttää akryylimaaleja joka päivä 20 vuoden ajan jossakin pienessä tilassa, jossa ei ole hyvää ilmastointia, niin sitten voi tulla kaikenlaisia oireita, mutta jos silloin tällöin maalaa, ei se ole niin paha. Mulla haittaa vaikka vähän jotakin myrkkyjä, kertyisikin elimistöön. Onko edes muutenkin kaikenlaisia kuottavia myrkkyjä elimistö täynnä. Tämä on minun tyyny. Ostin tämän silloin syksyllä kirpparilta ja pesin sen. Ja tämä on niin pehmoinen ja pörröinen, että nukun tämän kanssa joka yö. Koska tykkään nukkua sille, että mulla on yksi tyyny tässä mahalla. Ja se auttaa minua hengittämään paremmin, jos minä nukun jossakin semmoisessa asennoissa, että mulla on pää jotenkin omituisesti. Minä pystyn asettelemaan sitä jotenkin. Niin. Riesu raapasi.
Ja se meni verhon taakse piiloon. Häntä näkyy. I see you. En tiedä oikein, kun mä näen Rovaniemelle, niin olisi sama jäädä sinne ikuisiksi ajoiksi. Ja varten mie tänne enää tulen, kun mie jaksa. Mie tiedä. Kun mie haluaisin käydä siellä koulussa, siellä on kivaa. Tai siellä oli kivaa. Jotenkin ei jaksa. No, mie en tiedä, kirjoittaako se lääkäri mulle sairauslomaa. Pitää jutella sen kanssa sitten. No tosiaan kun mä menin sinne hoitajalle, mulla oli kauhean semmonen, että pitää pistää värikkäät vaatteet ja värikkäät menkit. Oi! Reesu lähti tökin suusta. Niin. Aina kun mulla on tosi kurjaa, niin mulla tulee semmonen olo, että minä tarvin paljon värejä. Jotenkin niin piristyksiksi. Silloin kun mulla oli tosi hyvä olla koko ajan. Reesa, älä töni. Niin silloin kun mulla oli tosi hyvä olla koko ajan, niin silloin me käytiin melkein pelkkää mustaa. Mulla oli semmonen tasainen olo. Niin nyt kun mulla on semmonen vuoristorata ailahtelevainen ja semmonen, niin minä tarvin värejä. Jotenkin ihmiset helposti kuvittelee, että jos pukeutuu mustaan, niin on masentunut. Jos pukeutuu värikkäästi, niin on iloinen. Niin. Mutta ei. Ja kun mulla on tosiaan semmonen, niin sitten minä haluaisin pistää tukkaankin kaikkia eri värejä. Sen takia minä varmaan halusin pistää sen takaisin turkoosiksikin, mutta minä haluaisin siihen muitakin värejä. Minä haluaisin siihen kaikkea yhtä aikaa. Mulla on aika hyvä varasto värejä tuolla, niin voisin pistää violettia ja pinkkiä ja sinistä ja semmoista omenavihreää. Mutta en haluaisi vaalentaa. Niin en ole oppinut virheistäni, niin sitten vain yritän. Katsotaan miten siitä tulee. Ootan, että tämä haalistuu ihan vaaleaksi. Mahdollisimman vaaleaksi. Sitten yritän. En ole oppinut virheistäni, niin siitä varmaan tulee tosi hieno. Tai sitten ei. Ja mä näin pitkä tumma juurikasvukin. Se näkyy tosi hyvin, kun minä pistän niin keskijakauksen. Kun minä haluan piiloon tämän minun sivukallion, joka on täällä. Se ei ole enää mikään kallio, kun se on ihan tyhmän mittainen. Haluaisin kasvattaa sen jo äkkiä pois. Niin. Sitten kun pistän tukaan tälleen peittämään sen, niin minun juurikasvu näkyy tosi hyvin. Se on nyt vähän ärsyttävän mittainen. En haluaisi vaalentaa juurikasvua pois ollenkaan enää, että antaisin sen vain kasvaa. Ja sitten värjäisin vain noita vaalennettuja latvoja kaikilla väreillä. Niin kauan kun ne kestää, kunnes ne rapisee pois. Tai jotain. En mieti. Muutan mieleni aika usein. Ei ole hyvä olo, vaikka olisi mikään tukka. Joo, nyt mulla on taas ihan hirveän pitkä tämä video. Mutta ei se ehkä vielä 20 minuuttia ole. Kyllä mä oon selittänyt taas aivan tarpeeksi. Nyt oli oikein fiksusti käytetty tämä aika, jonka käytit katsoaksesi tämän erittäin mielenkiintoisen videon. Moi.